Mä oon psykoterapeutti Ritva Huusko ja olen erikoistunut perheiden dynamiikkaan, eli olen perheterapeutti. Tervetuloa seuraamaan psykoterapia-aiheisia videoita tällä kanavalla. Ja jos sä et ole vielä tilannut itsellesi tätä kanavaa, niin klikkaa tuolta tilaa-painikkeesta videoalapuolelta ja saat sähköpostin ilmoituksen aina, kun uusi video ilmestyy. Ja tilaaminen on kaikin tavoin maksutonta sinulle. Kulutonta ja maksutonta. Tänään mä ajattelin puhua teille aiheesta oma-arvotunto ja mitä väkivalta vaikuttaa siihen. Onpa väkivalta nyt sitten fyysistä tai henkistä, hengellistä, taloudellista tai seksuaalista. Se itse asiassa rikkoo aina yksilön oma-arvotuntoa. Eli sitä kokemusta omasta arvokkuudesta ja arvosta. Ja näin ollen mikä tahansa väkivalta, ihmisen alas painaminen, alistaminen on huono asia. Ja mitä varhaisemmasta vaiheesta ihmisen elämässä sitä tapahtuu, sitä tuhoisampaa se on oman arvotunnolle. Jos lapsuus on ollut turvallinen, hyvä ja on saanut kokea arvostusta, kunnioitusta, omia rajoja on kunnioitettu, silloin aikuisella iällä tapahtuva väkivalta, silloin on helpompi laittaa raja, mutta jos ihmisen rajat on jo jääneet muodostumatta, ne on rikottu väkivalloin ja on tullut normaaliksi se, että minulla ei saa olla rajoja, en ole rakastettu, jos minulla on rajat, on alistettu toisen ihmisen vallan alle. Hyväksyntä on ehdollista, eli jos miellytän sinua, niin silloin olen hyväksytty, eli alistettu oma arvontunto. Ja kun sitten taas negatiivinen oma arvontunto tulee siitä, että ei koskaan saa kokea olevansa hyväksytty ja rakastettu omana itsenään. Aina joutuu kohtaamaan väkivaltaa, jonkin asteista, jonkin sorttista väkivaltaa, joka viestii, että ei kelpaa, ei vain kelpaa, ei ole oikeanlainen eikä riittävä milloinkaan, ei omana itsenään eikä muutenkaan. Eli väkivalta on silloin arvaamatonta ja se on ihmisen psyykkeelle silloin tuhoisaa. Sitten taas suorite oma-arvontuntoinen ihminen on voinut kokea, että hän on voinut kokea väkivaltaa elämässä, vaikka verbaalista väkivaltaa, mutta sitten kun hän on ollut reipas ja suorittanut, tuonut vaikka koulusta hyviä arvosanoja, ja silloin hänet on hyväksytty ja häntä on arvostettu, mutta muutoin omana itsenään hän on voinut kokea, että häntä ei arvosteta. Ja näin ihmisen oman arvon tunto muodostuu rikkinäiseksi jo heti lapsuudesta lähtien, tai jos se on saanut oma arvontunto muodostua. Jos ihminen on saanut kokea elämässä, että hän on ihana, arvostettu omana itsenään lapsuudesta lähtien, niin silloin vaikka hän kohtaa väkivaltaa elämässään, siihen on helpompi laittaa raja, koska tietää, että ei tarvitse toista miellyttääkseen suostua joihinkin asioihin, mitkä tuntuu pahalle. Mutta myös sitä, että kun ei ole siedättynyt väkivaltaan, niin väkivalta tuntuu pahalle, eikä vain normaalilta asialta elämässä, jota nyt sattuu vain sitten olemaan. Siksi mä haluan puhua väkivallasta tällä kanavalla, väkivallasta yleensä. On tärkeää oman arvon tunnon vuoksi ja oman toimintakyvyn vuoksi on tärkeää erottaa omat hyvinvoinnin rajat, oma hyvinvointi. Oppia kuuntelemaan omia tunteitaan, omaa kehoa, omaa itseä, että voi tietää, mikä tekee itselle hyvää ja mikä tekee itselle pahaa. Ja laittamaan rajoja niille asioille, mitkä tekee itselle pahaa. Ettei tarvi suostua huonoon kohteluun vain siksi, että tulisi hyväksytyksi ja rakastetuksi lähisuhteessaan. Sinulla on lupa laittaa sinun hyvinvoinnin rajat, sinun itseä kuunnellen. Ja se, mikä sinusta tuntuu hyvälle, on hyvä. Silloin se tukee sinun hyvinvointia
ei riko sinun rajoja. Mutta mikäli sinusta joku asia tuntuu pahalle, vaikka joku nimittely tai se, miten sinulle puhutaan, niin on hyvä, että sä otat sen esille. Koska todennäköisesti sitten pitkällä juoksulla se rikkoo sinua, jos sä vain ajattelet, että sun täytyy sitä sietää. Tahaton väkivalta on sitä, että ihminen ei tahallisesti hauku ja riko toista. Eli se ei ole sellaista, että valitsee haukkua ja rikkoa toista, vaan sitä tekee vain vaikka siitä, että se on joku vanha normaali toimintamalli. On vaikka tottunut sellaiseen puhetapaan, joka on epäkunnioittava, piiloviestintä, jossa on sellainen ilkeä sisältö. Tai sitten on kasvanut sellaiseen, että joku tuuppiminen vaikka ei ole väkivaltaa, vaan se on vain normaali tapa toimia. Ei niin sensitiivinen tapa toimia. On oppinut, että toisia ei tarvitse ottaa niin huomioon. Mutta myös täytyy muistaa sitä, että myös neurokirjolaisuus voi olla sitä. Esimerkiksi autismin kirjoa on monenlaista. Eli silloin ei osaa ottaa välttämättä niitä toisen tunteita niin huomioon. Ja vaikka toinen sanoo niistä asioista, niin toinen ei välttämättä silti kytkeydy niihin. Siksi on hyvin tärkeää, että jokainen meistä tunnistaa omia vahvuuksia, omia haasteita myös, mutta myös niiden läheisten ihmisten vahvuuksia ja haasteita. Ja tällä tavalla saadaan mahdollisimman hyvä yhteistyö aikaiseksi. Sillä se ei tarkoita sitä, että vaikka toinen ei tunnista sitä, että hän tekee väkivaltaa, etteikö hän olisi vastuussa siitä, miten hän puhuu ja miten hän toimii. Hänen tulee silloin oppia jotakin sellaista, mitä hän ei ole vielä elämänsä aikana pystynyt oppimaan, johtuen vaikka niistä aikaisemmista vuorovaikutussuhteista ja vaikka niiden puhumattomuudesta. Ja sitä kautta kyvyttömyydestä kohdata niitä asioita sellaisena kuin ne on. Siksi on tärkeää, että jokainen yksilö oppii tunnistamaan ne omat hyvinvoinnin rajat, sinä omasi, vain sinä tiedät sinun hyvinvoinnin rajat, vain sinä voit niitä kertoa. Ja sitten sama niissä lähisuhteissa kaikilla muillakin. Jokaisen tehtävä on kertoa se, mikä tekee hyvää, mikä tuntuu pahalle. Ja yhdessä yhteistyössä neuvotellen sitten päästään siihen mahdollisimman hyvään yhteistyöhön, joka tukee kaikkien hyvinvointia parhaalla mahdollisella tavalla. Täytyy muistaa sitten myös se, että tämä ei ole mikään täydellinen maailma ja kukaan meistä ihmisestä ei ole täydellinen. Me aina törmätään kuitenkin siihen, että me tullaan tahtomattamme loukanneeksi toisiamme ja siksi on tärkeää anteeksiantavainen mieli. Anteeksiantavainen mieli ei tarkoita suinkaan sitä, että painetaan villasella vaan kaikki ja sivuutetaan kaikki sen anteeksiannon nimissä, vaan se tarkoittaa sitä, että meidän tahtotila on se, että me ollaan aina valmiita antamaan anteeksi ja rakastamaan. Että me ei ehdoin tahdoin kerätä katkeruutta ja vihaa sisimpäämme, vaan että tehdään niin, että pyritään siihen, että pystyisi aina, olisi halu antaa anteeksi ja ymmärtää. Mutta ei sietää sellaisia asioita kuitenkaan, mitkä rikkoo itseään. Ja tämä voi tuntua alkuun vähän siltä nyt, jos sä et ole tottunut tähän, että no onpa hankalaa, että miten nämä kaikki ulottuvuudet nyt oikein toimii ja voi elämässä toteutua. Mutta sitten kun sä opit ja sä pääset sisälle tähän ajatteluun, niin se on oikeastaan hyvin yksinkertaista. Eli vain sinä voit kertoa siitä, mikä sinulle tekee hyvää, ja samalla lailla jokainen sinun läheinen voi kertoa vain omasta puolestaan, mikä tekee heille hyvää. Kukaan ei voi kertoa sinun puolesta, mikä tekee sinulle hyvää, koska vain sinä voit sen tietää. Ja sen takia on tärkeää, että sinä tunnet itsesi ja jokainen sinun läheinen tuntee itsensä ja on omavastuinen ja puhuu siitä omavastuisuudesta minusta käsin, ottaen toisen kunnioittaen ja arvostaen huomioon. Näin rakentuu hyvinvointi ihmissuhteissa, lähisuhteissa. Kiitos kun katsoit
nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!